Puristele vaan. Puristaa hyvää. Pari pois vielä. Ota pois yksi vielä aina. Siellä tulee. Haisi yksi sieltä. Oi, jatkuu. 4 syöttöä, 4 tulee, 1 2, pari vielä. Vielä 1. Vielä hakkee. Vielä 1. Hyvä vääntö, hyvä tuo. No vaan. Hyvä. Ylössä sieltä. Vielä 1. Oha kesti. Hyvä. Vielä tulee. Hyvä. Hyvä.Asi. Stoppaa ylhäällä, että saa vähän mennä. Ylepäs vaan. Vedetään. Siellä lähtee, noin. Hyvä. No niin, suunnan vasta rauhassa alhaalta. Sieltä, noin. Älä lepää ylhäällä. Missään vaiheessa ei levätä. Sitten lähdetään tekemään, ota 5 siihen päälle. 1. 2. Rauhassa, edelleen se tekniikka. 3. Jarruta alas mennessä, jarruta. Ja sieltä 4. Ja haetaan 1 vielä. Jarruta, omillaan alas. Ja sieltä. Hyvä, jarruta se viimeinen. Rauhassa alas. Rauhassa vaan. Älä tuu tyypät taaksepäin. Pidä siinä paikalla, siitä lähtee, että pysy paikalla läpi. Noin, hyvä. 3 vielä. Vielä 1. Hyvä. Sitten oikein. Näitä nyt menee 1 000 000. No niin. Rauhassa vaan. Tekniikka pysyy. 10. Vielä. 4 vielä. Rauhassa vaan. 1. Hyvä. 2. Rauhassa vaan. Just noin, hyvä. Vielä 1. Rauhassa vaan. Stoppi alhaalla. Ylös. Noin, siinä oli rundi 2. Jarrua ylhäällä, 4. Jarrua vaan. Vielä enemmän jarrua, niin kuin pystyy. Hyvä, jarruta. Hyvä, 2 vielä. Ja nyt jarrua. Hyvä. Ja viimeinen. Jarrua. Hyvä. Aha, niin nyt on jarrua. Ylös asti vaan. Hyvä, stoppi alhaalla. Lähtee siinä. Noniin, jarrua. Hyvä. Ja alas, stoppi alhaalla ja sitten jarrua. Jarru. Hyvä. Vielä 1 siitä. Noniin. Hyvä. Joo. Ja seuraava. Hyvä. 1. Jarrua. 3 vielä. Noniin. 1. Jarru. 2. Ylhäältä asti jarruttaa. Hyvä, noin. Vielä 1. Hyvä. Siitä jarrua. Hyvä. Jep. Hyvä. Sitten tonne. Hyvä. Seuraava. Noniin. Jarrua. Hyvä. Vielä 1. Jarrua. Hyvä. Ja sitten hammer. Hammer curl. Hammer time. Vastustat sitä alas. Just näin. Ja hirveä heijaus ylös ja vastustat alas. Liian hyvin sietää kipua. Ei lopu koskaan. Mennä vaan nyt. Pyytäisin ylös sieltä vaan kunnolla. Mennä vaan.
Sitten lähdetään menee. Pysäytetään siellä alhaalla kunnolla. Alas, pidä. Ja siitä lähtee. Rauhassa, jarruta, jarruta. Tuo vaan ylös. Jarruta. Hyvä. Ja sinne. Pidä. Ja nyt lähtee. Vielä pari. Pito. Ja nyt. Tuo ylös asti. Kontrolli siinä. Viimeinen. Pito. Ja nyt lähtee. Pidä kontrolli. Älä päästä hartioon nousee. Kyynärpäät ainoastaan koukistuu. Hyvä. Anna. Suhteellisen sisukasta toimintaa.